Pois. Morrava poi a pois. Sulo se tän hassu. Nyt sit namu. Namu. Namu, tule pois täältä. Namu. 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 Tippuko raksuja? Taisi tippu raksui tänne. Ehkä pitäisi tulla katto kumminkin. No niin, hyvä. Täällä on eurooppalaiskissoja. Yksi. Kolme ja sulo on mennyt jonnekin. Ja pojat. Terve pojat. Te ette edes herännyt, kun imuroitiin. Ette. Mä jatkan.